Tässä on Aki ja tässä on Lauri. Ja orkesteri on tietenkin The Rasmus. Meillä on semmoinen hyvä niinku asema, tai siis meillä on hyviä soittajia ja hyvä ryhmä. Meillä oli tosi hauskaa tehdä tota ja en mä tiedä, ei mulla ole kuin hyviä fiiliksiä täynnä toi levy tai sitä on siisti kuunnella jopa itsekin. Kun me ollaan yleensä aina tehty kerran vuodessa levy, se on vähän pikkasen liian nopeeta ehkä mun mielestä. Jos niinku pystyy hyvin, jos on tarpeeksi hyvä levy, niin kyllä sit niinku pystyy julkaisee sinkkuja ja käydä paljon keikoilla. Toivottavasti pääsee laajentamaan niinku paljon keikkapuolta. Tai pääseekin. Ollaan itse asiassa lähdössä huhtikuussa nyt niinku Skandinaavian rundille. Alkuun hei semmonen juttu. Teillä oli kaikilla te venasitte niinku Aki aloittaa, mutta se oli jotenkin semmonen vaan semmonen niinku lepsuodotus, että se oli vaan niinku venattu. Sit kun se lähtee, niin sit kannattaa eteenpäin hirveän vimmalla. Se on vähän semmonen odotus, kun se lähtee, niin sit se niinku räjähtää. Tänään tuli vähän hajuun, käytiin vähän keskustelemassa, että mitä nyt viikonloppuun tehdään. Ja aloittaa huomenna, tai siinä on niinku semmonen soundtrack-tyyppinen ratkaisu. Siinä on niinku bändi on tavallaan eri skene kokonaan. Siinä on semmonen 2 tyttöä niinku pääosissa. Ja sit se niinku seuraa niitten kaikkea häröilyä ympäriinsä tuolla maailmassa. Ja sitten bändi on leikattu sinne silleen väliin. Siellä on kaikkea villiä ne duunaa, mutta me vedetään semmosessa niinku treenikämppä meiningissä. Kamera käyntiin! Käy! Playback! Lähinnä! Panostus on ihan niinku asiallista ja mielenkiintoista. Se on niinku siistiä, kun se Lommi on niin fiiliksissä. No kaikki. Siellä on kans just hyvää henkeä. Tosi hyvää fiilistä niinku. Sitten katsotaan, nyt viikonloppuun kuvataan ja katsotaan mitä tapahtuu, mitä vaan voi tapahtua vielä sillain. Hyvät puitteet. Siis meillä ei ole väliä, vaan se pitää olla niin kovaa. Laulu pystyy esimerkiksi laulaa pitäisi pystyä laulaa ihan täysin. Koska se pudottaa 50% fiilistä, jos ei pysty vetämään täysin. Se pitää, nostakaa vaan. Noniin, MC. Nuori MC, paas menee. Ai kuulumisia. Kuuluu aika hyvää, kuuluu aika väkivaltaista. Tossa päästään kerrankin keskittymään pelkästään tuohon esittämiseen, niin ei tarvitse siihen laulamiseen paljon sitten panostaa. No ei siihen ole ennenkaan kyllä hirveästi panostettu. Keikat on keikkoja, mutta on aika siistiä. Jengi huutaa, Kari huutaa, lujempaa, verta tulee joka paikasta, huulet katkeilee ja tasapaino häilyy. En mä tiedä, mä luulen, että toivottavasti ei hirveän pitkä. Vai mitä se herra ohjaaja siellä? Onks pitkä ilta? Kato, entistä kuulimpaa jätkää pukkaa sisään.
Tää on ihan mahdoton mesta. Joo, täällä on jotkut kuvaukset. Hei Jana Messinen, hei! Kyllä sehän niinku... Paljon lähtee kuitenkin biiseistä, että niinku se falling, ettei siitä oikein niinku muunlaista olisi periaatteessa voinut tuottaa. Tai kyllähän me nyt testattiin sitä vaikka minkälaisella versiona, mutta... Lopputulos on kuitenkin silleen, että me haluttiin aika semmoista niinku... Noin tommosia niinku... Semmoista jättimusaa niinku. Silleen, semmoista niinku, että ei paljon niinku pelätä, että onks tää nyt niinku törkeä, voiks tolleen vetää. Voiks niinku olla tolleen jalkamonitorilla tai niinku, et eihän me olla semmonen bändi, niin mitä väliä? Mä jonain päivänä toivoo salata. Mut silleen, et iso meininki ja semmoista niinku, semmoista musaa, mitä se helvetin hyvä vetää livenä. Monesti lähdettiin niinku tekemään, että hei tää toimii ja treeniksellä on ollut silleen, että tuu hikiä. Miten me saadaan maksimoitua se kertsin lähtö sillä lailla, että sit lähtee se kertosää sillä lailla. Ja just niinku, siis kun ajattelee Rasmuksen edellisiä albumeita sillä lailla, niin onhan se aina se uusi albumi ollut se yllättäjä sillä lailla, että taas on niinku muuttunut sillä lailla meininki. Et jälleen kerran. Mut niinku 90-luvulla mun mielestä on ollut niin sellaista niinku minimalistista, jengi on tottunut sellaiseen aika pieneen sämplättyyn musaan, niin sitten tuntuu jotenkin, että tollaset niinku vähän hermostuttaa jengiä silleen oikealta tavalla.